Kympi. Yto. Kato. Koto. Noni. Neto. 15. Hyvä. Just noin. Tulo vielä siis sen vähän vaan. Enemmän. Hyvä. Tulo vaan. Noniin. Jaksaa, jaksaa. Noniin. Sitten normaalia toistoja. Noniin. Sitä vaan potkii. Hyvä. Vielä. Neljä, kolme, kaksi, yksi. No niin, tullaan vaan vielä. Kaksi vielä. Yksi. Ja yksi vielä. Tosta. Pip, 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 pip. Ja vielä yksi puolesta. No niin. Neljä. Hyvä. Yksi. Kaksi. No niin. Kolme, neljä, yksi, noni, kaksi, yksi vielä. Aina, aina. Vastusta vastusta. Hyvä. Kaksi vitosta lisää.
saattaa. Olis ne ollut lähempänä itse. Tuollaista sissykyykkänä. Vähän niinku sissykyykkänä. Tuntuuko hyvältä?